Hyvää iltaa, aloitan lehtitilaisuus. Näin, veikkauskierroksen ensimmäinen osaottelu Pelikanssi ja Saipan välillä täällä Lappeenrannassa kotijoukkueiden lukemin 6-2. Tomi Lämsä, kommentit ottelusta. Kuva ottelu oli ehdottomasti meille, että mun mielestä ensimmäinen erä niin tulos oli tyly kenttätapahtumiin nähden, että kaveri teki kovalla prosentilla meidän pelivirheistä kylläkin, niin teki maalit ja oli jo siinä niin kuin vahvasti karkumatkalla, mutta mun mielestä tultiin toiseen erään kovalla taistelulla ja siinä oli aika hyvät paikat tehdä maaliakin, oli alivoimapaikkaa ja mutta ei saatu ja vähän siinä puristi mailla ja sitten tietysti myös kaveri hyvä maalivahtipeli siinä niin oikeisiin paikkoihin, niin oli sitten ratkaisu siinä hetkessä, mutta kyllä ehdottomasti kotijoukkueelle niin täytyy kotijoukkuetta kehua siitä, että varsinkin heidän kärkipelaajat, heidän ulkomaan avut, niin kyllä on tosi liukkaalla jalalla, että paljon tuli meillä jäähyjä, semmoisia jouduttiin mailla rikkomaan, ei pystytty puolustamaan pelin sisältä ja jäähyiltiin ja sitä kautta 4 erikoistilanne maalia, että yksi taisi tulla just täyteen, mutta käytännössä tilanne oli vielä se, että siellä alivoimaisena oltiin, niin kyllähän siinä oli tänään ottelun ratkaisu. Mutta käännetään katseet huomiseen ja huomenna taistellaan lisää. Onko tämmöinen back-to-back ottelusarja, niin onko siinä miestä mitataan oikein kunnolla luonne, että onko siinä vielä tärkeämpi tämmöinen ottelun alku, että näytetään, että me tullaan tänne ja voitetaan tämä homma? No se on aina tässä jääkiekossa semmoinen henkisen momentumin ottaminen. Ja mun mielestä me ei missään nimessä, jos verrataan siihen viikko takaisin, niin meillä oli tänään parempi tulopeli ja mun mielestä me oltiin parempi, henkisesti vahvempia tänään, mutta taas tämä on tulosurheilua ja maalit ratkaisee, niin jossittelut sikseen. Hyvä. Vielä tuohon te tilanteeseen, että tänään taisi olla 6. A-juniori, A-nuori, jonka nostitte joukkueeseen, niin kuvaa tätä teidän tilannetta tällä kaudella. No joo, 9. ensikertalainen ja 6. meidän omista A-nuorista, että se on kova saldo, mutta niin sanotaanko näin, että se kertoo myös siitä, että meillä on erinomainen niin kuin työ tehty B- ja A-nuorissa ja että sieltä pelaajia voi tänne mukaan nostaa. Ja eihän niitä sen takia nosteta, että tässä voi pullistella sillä, että pelaajia nostetaan, vaan kyllähän se on fakta on se, että meitä on loukkaantumiset on kyllä koetellut julmalla tavalla, voi sanoa, tällä kaudella. Ja se on ollut syy siihen, että on nostettu, mutta se, että joka kerta kun on mies nostettu, niin kyllä täytyy niin kuin pelin jälkeen on joka kerta voinut miestä kiittää ja ylpeästi niin kuin olalle taputtaa, että kyllä on niin kuin miehen työn tehnyt ja on paikkansa täyttänyt ehdottomasti ja jopa vähän enemmänkin, että hieno nähdä, että lahtelainen juniorimylly tuottaa tuntasun pelureita. Kiitos. Pekka Tirkkonen, onnittelut voitosta. Puolierä on voitettu, tai miten se nyt sanotaan, kun tämmöistä paria viedään eteenpäin. Kommentit pelistä. Hyvä energinen ensimmäinen erä. Tultiin hyvin tuohon peliin ja oltiin. Hyviä oli taklauksia ja saatiin kiekkoon syvälle. Ja hyvällä prosentilla tehtiin maaleja. Että muutama tässä kun siinä tulee 2 YV-maalia eka erää. Että niin. Hyvä eka erä, mutta toisessa erässä kyllä keltämättä. Niin kyllä peli kanssa vei peliä. Oli lähellä, että ei saanut maaleja siihen. Onneksi selvittiin siitä ja saatiin se 4-1. Mutta sitten kolmannessa kunnialla selvittiin ja hyvä taistelu, kova peli oli. Pelin tulo oli hyvä, mutta niin taas pitää jo heti unohtaa tuo ja huomenna pitää saada samanlainen lataus tuohon peliin. Tuossa Tomikin kehu Amerikan ulkomaalaisia Saipassa. En tiedä, onko ne ruvennut Standersöltin kadulla terotuttaa hokkareitaan, mutta putki kulkee. Joo, kyllä tänään oli liukkaita. Viime viikon Rauja Spina oli flunssasia, että niin vielä tiistaina oli vähän karstia varmaan koneessa, mutta tänään kyllä Lustin kulki hyvin. Mäkintä jo siinä hienoja onnistumisia yvellä, niin oli ilo kattua pitopalauksesta. Aivan. Tomi, mietit huomista kohden, millä palautuminen, tässä on niin vähän aikaa, jotakin pitää keksiä. Niin, syödään hyvin ja siellä on miehet veryttelemässä ja paikattavana, että Et tänäänkin taas tuli ikäviä uutisia sillä saralla, mutta katsotaan tuossa matkan jälkeen ja huomenna sitten viimeistään kokoonpano ja kotiyleisö eteen, niin liekkiä vaan kovemmalle, että et se jos jonkun taidossa jäät, niin se pitää yrityksellä paikata ja mennään sillä mentaliteetillä eteenpäin.
ja Pekka varmasti tulevat kovaa huomenna kotona. Se on ihan selvä homma, että te tiedätte sen. No se on ihan just näin, että kyllä se tiedossa on ja tuota niin, niin mutta sanon, että tämä ei enää sitten auta yhtään ja siihen on löydettävä uusi lataus huomiseen ja oltava taas 0-0 siellä taulu ja tuota niin, niin heti alusta pystyy olemaan vaan. Kyllä, kiitoksia. Median kysymykset. No Seinin, kiitos ja hyvää viikonloppua.